sieltä tulee meidän työkalu. On se hyvä! On hyvä. Naru kiinni ja menoksi. Vastaava. Jep. Kyllä lähtee. Kyllä. Oho. Sitä. Ei näin. No, tuota. Tuli testattua tämä pellin kestävyys tässä. Tämä testi meni vähän pieleen. Se petti. Sulla täytyy ottaa tuota koslaa vähän tänne päin ja meillä täytyy kääntää tämä auto. Se vei sen suoraan puuhun. Hirviä rusahus kuuluu. No mutta lada on edelleen nipussa. On hyvä! Käännethän. Käännetään. Samoin päin kuin se toinen.